F-tätä. Eiks se ole vähän tylsää elää? Joo. Mitä mennä joskus ulos? Ulos. Tiedätkö ulos? Ei oikeesti se hengityskoneesta jo kiinni pikkuhiljaa. Noniin, turparullalle siima tai tapaus. Purru, kuin vanha saa? 97. Ajois siihen jo. Joo, miltä... Löytyykö mopoja kohta? En mä osta mopoa. Ei vittu, Bruno hei. Onks se niinku CBn kovin? Mikset? Ihan läpäällä. Ihan läpäällä. Ihan läpäällä, no hyvä. Paras siis. Ei, ja se vittu minipenskaa. Ihan läpäällä. Laittaa kohta pois. Juhis, milloin se tuli viimeksi ulkona? Eilen, tänään. No pick, no proof. Ei vittu, tulee hyvät rekordit oikeesti. Se olisi kyllä ihan hyvä, jos se olisi ollut rekordit päällä, mut siis ehkä sulla ei oo. Tässä on recorder, start, stop, down, mix, multi-channel, kaikki löytyy. Bruno, kerran vielä ottaa elämässä mullista tähän loppuun. En mä enää, kun sä rekordaat nyt.